Salam aleikum. Lämmin onnentoivotus ulkoministeriöstä yhdistyksen 20-vuotisen taipaleen kunniaksi. Minun nimeni on Ilkka Räisänen ja toimin Keski-Aasian kiertävänä suurlähettiläänä. Täältä Helsingistä käsin käyn kohteissa 3 maassa, Uzbekistanissa, Tadzikistanissa ja Turkmenistanissa. Olen aikaisemmin toiminut suurlähettiläänä myöskin Kazakstanissa, jota kautta olemme sitten hoitaneet myöskin Kirgisian. Eli nämä kaikki maat ovat minulle tuttuja, teidän toimintamaanne Yıldız'in yhteistyökumppanit siellä. Olemme hyvin iloisia ja kiitollisia tästä yhteistyötä, jota olemme tehneet kanssanne. Yıldız'in tavoitteenahan on ylläpitää yhteistyötä kokouksiin, juhliin, esitelmin ja valistustilaisuuksiin. Ja kanssakäymistä Keski-Aasiasta lähtöisin olevien maahanmuuttajien kesken täällä Suomessa. Tiedotustoimintanne on erittäin vilkasta ja teidän kotisivunne ovat katsotut. Kerhotoimintaa, kursseja ja kulttuurin esittelyä tosi paljon kaivataan myöskin Suomessa. Ja teillä on myöskin kansainvälistä yhteistyötä. Te pidätte yhteistyötä yllä muiden vastaavien yhdistysten kanssa ja myöskin globaalisesti kehitysviestinnän ja kehitysyhteistyön parissa. Erityisen lämpimästi muistan käymissäni Tadzikistanissa, siellä Sugdin alueen vammaisten yhteiskunnallisen aseman parantamista koskeva projekti käytiin läpi ja tavattiin siellä niitä ihmisiä, jotka olivat kiitollisia ja hyvillään tästä yhteistyöstä. Minä toivotan yhdistyksellenne parhainta onnea ja menestystä seuraaville kausille, jotka alkavat, ja yhteistyö lisääntyköön kanssamme ja myöskin tuolla alueella. Ja toivon, että tämä juhlanne tulee olemaan erityisen merkityksellinen ja yhdistävä. Ja valittain todetan, että en itse pääse tänne mukaan nyt muuten kuin tämän videon välityksellä, koska olen Keski-Aasiassa matkalla tämän tapahtuessa. Kaikkea hyvää teille, onnea ja menestystä vielä kerran. Kiitos.